Tämä on kertomus siitä, mitä minulle tapahtui eroni jälkeen ja miten ex-aviomieheni perhe alkoi vaatia jotain, mitä ei koskaan ollut. Minun nimeni on Claire. Olin naimisissa Michaelin kanssa 12 vuotta. Elämämme oli tavallista, pieni asunto, lauantaimarkkinat, yhteiset soittolistat, kahvimukit, jotka lohkeilivat samasta kohdasta. Kun ero tuli, se oli surullinen ja kivuliaan tavallinen. Jaoimme kaiken, mitä voi jakaa, ystävät, huonekalut, muistelot. Mutta en koskaan osannut kuvitella, että minun pitäisi myös jakaa perhe, jota ei koskaan ollut. Muutamia kuukausia eron jälkeen sain puhelun. Ei Michaelilta, hänen siskoltaan, Annalta. Hänen äänensä kuulosti harjoitellulta, myötätuntoinen, mutta liian hiottu. Claire, hän sanoi, meidän on puhuttava. Lapsista. Katsoin puhelinta. Lapsista, kysyin. Tiedät, sinun lapsistasi, lapsenlapsista. Michael sanoo, että olet salannut heidät. Nauraa huvitti aluksi, sillä mitä muuta siinä tilanteessa voi tehdä, kun kuulee jotain niin uskomatonta, ettei näe sen takana mitään muuta kuin absurdeja kasvoja. Mutta nauru jäi kesken. Anna puhui ja toisteli sanaa, lapsenlapset, kuin se olisi loitsu, joka kutsui heidät näkyviin. Heillä oli kuvia, hän sanoi. Virallisia asiakirjoja, tutkia, kaiken edun vuoksi. He halusivat nimet, syntymäpäivät, sairaalarekisterit. He vaativat päästä osaksi lasten elämää. He esittivät, niin varmana, että ihoni kuumeni, että olin valehdellut suojellakseni heitä. Eivätkä vaatimukset rajoittuneet vain Annaan. Tekstiviestit kasvoivat, sähköpostit pinoittuivat, perheessä oli yhteinen ryhmächat, jossa joku julkaisi vanhan kuvan Michaelista ja minusta piknikillä, ja kuvatekstinä luki. Milloin tuot vauvat, mutta en koskaan ollut raskaana. En omannut lapsia, ei ollut vauvavaatteita, ei vauvan leluja, ei salaisia huoneita. Silti väite jatkui, ikään kuin toistamalla sanan, lapsenlapset, pitkään, uskoisi sen muuttuvan todeksi. Yritin vastata lempeästi. Kirjoitin viestin, minulla ei ole lapsia. Tämä on virhe, en ole salannut mitään. Vastaus ei ollut kysymys, se oli viha. Lakkasitko leikkimästä? Meillä on todisteita. Ja niin tulivat kuvat, haalistuneita polaroid-valokuvia postiluukustani, hotellikuitti, kirjeitä, joissa kerrottiin näystä 3 hengen perheestä, kaikki todisteiksi siitä, mitä ei koskaan ollut. Soitin Michaelille. Hän välttelee katsettani. Hän sanoo, ettei ymmärrä, miksi perhe uskoo tähän kaikkeen. Mutta hän ei pysäytä heitä. Paine kasvoi. Eräänä yönä joku soitti työpaikalleni ja pyysi puhua naisen kanssa, joka piilottaa lapsensa. Työpaikallani alettiin kysellä. Ystävät ilmestyivät hiljaisesti, kasvoillaan kysymys, onko jotain kerro. Minusta alkoi tuntua, että elämäni oli julkisessa tarkkailussa, kuin olisin näyttelyesine. Sitten tuli ääniviesti, olemme palkanneet yksityistutkijan etsimään Clairen lapsia perheen vuoksi. Se tuntui kuvottavalta ja väärältä, kuten epätodelliselta painajaiselta. Viimeinen kerta, kun tapasin Annan, hän tuli ovelle 2 taaperokuvan kanssa. Ei minun lasteni kuvat, ei ketään, ketä tunsin. Hän laski kehyksen keittiön työtasolle. Tämä on sinun vastuusi, hän sanoi. Minä laitoin kuvan tiskialtaaseen ja avasin kuuman veden. Sinulla on väärä henkilö, sanoin. Kaikki tämä on surua, jota sinä kuvitat. Anna ei sanonut mitään. Hän vain kääntyi ja lähti. Mutta muutos lähti tapahtumaan, kun sain kirjeen naiselta nimeltä Elise. Hän ei ollut kuullut minusta koskaan. Hän kertoi, että joku oli käyttänyt hänen vauvansa kuvaa todistuksena siitä, että minulla olisi lapsia. Hän oli tehnyt rikosilmoituksen identiteetin väärinkäytöstä. Yhdessä Elisen kanssa tallensimme keskustelut, viestit, kuvat. Menimme poliisiasemalle. Me dokumentoimme kaiken. Hiljalleen paine hiipui. Viestit lakkasivat. Anna soitti yhä harvemmin. Michaelin puheluihin ei tullut enää vastausta. Silti jälki oli jäänyt. Luottamukseni ihmisiin oli haavoittunut. Oivalsin, että suru voi vääristyä, kaipuu voi muuttua vaatimukseksi ja odotusoikeudeksi. Mitä opin tästä kaikesta, totuus on arvokas ja sitä kannattaa suojella, rajat ovat tärkeitä, myös silloin, kun kyse on perheestä, dokumentit, todisteet ja selkeys voivat pelastaa, kun joku yrittää kirjoittaa sinun elämäsi tarinan uudelleen. Ajattelen joskus Annaa. Toivon, että hän löysi rauhan, eikä vaatinut sitä toisten kustannuksella. Minä opin, että totuus ei aina suojella itseään. Joskus totuus tarvitsee todistajia, ja minä opin olemaan todistaja oman elämäni puolesta.